Jodi Sarpe täällä, moro, nyt totta näin. Meidän piti itse asiassa eilen rekordata toinen jakso tätä. Sinänsä hyvä puhua tästä asiasta, kun nää on varmaan joku vittu viikon tai kaksi näiden videoiden välillä. Mut jostain syystä Windows oli mutennut mikit kokonaan ja sitten Vegas ei tunnistanut mikkejä. Ja tajuttiin se vasta äsken. Tää juu, normaali. Ja itse asiassa käydään katsomaan, olisiko meille tuuttaa, vähän viimeis kävästiin tässä, niin saatiin vähän rakkauspalloja ja nyt saatiin raskaita palloja. Mitäs muut sieltä pystyy saamaan? Katsotaas. Nopeita palloja. Keltaisia on 3. Quickball ei tässä pelissä, ei ainakaan näistä saa, kun nehän on niitä uudempia. Pystyykö kaupasta ehkä tässä pelissä ostamaan niitä? Mä en ole ihan varma. Mut me tultiin tänne sen takia, että me voidaan kokeilla Headbuttilla, että tulisiko täältä jotain Pokemoneita täältä kaupungista. Violet Cityssä olisi voinut myös kokeilla, mutta mä haluan mieluummin kokeilla sieltä sitten surffaamalla tai onkimalla saadaanko Pokemonin. Mut katsotaan mitä tästä tulee. Jos tää on joku semmonen, mitä meillä ei vielä ole, niin me saadaan nappaa se. Ja jos sieltä tulee jotain. Hetki, tässä menee. Jee. Pysikö mulla jossain tietyssä paikassa? Ei vissiin, kyllä sieltä pitäisi tulla ihan mistä tahansa. Kun sen mä muistan, että No niin. Nyt tuli. Et tosta viereen sieltä routeilta mä oon yleensä headbutannu. No niin. Aha, asia kunnos. onneksi on level 4. No niin, mitäs tota noin? Mikähän ability? Eiks tuolla goods? Joo. Oi, no siinä sinänsä on hirveesti väliä, vaikka mä vedän jonkun taudin siihen varmuuden vuoksi vielä, koska se ei varmaan rapee 19 leveliä isompaa osa, jälkeen kun se ottaa paralyysen. Ei välttämättä. Pitäisikö ottaa rakkauspalloa se? Joo. mä tuun niin katumaan tätä päätöstä, mutta tehdään nyt kuitenkin näin. No aha, joo. No niin, ei, sitäkin näkee vitutti. Ei kiinnostanut rakkauspallo. Kokeillaan sit joku muu. Mennään siihen. Hyvä pallo. Mahtava vaikka pallo. No niin, no joo. The good ball olisi jotenkin ihan vittu laimeen nimi. nyt riittää, nyt tota noin. Te pelleläinen. Ultimaattinen pallo. Ultimaattinen pallo. Ja nyt jäi, ei näkään kervannut kuin paras. Ei. Mitäs tätä kerrotaan? Pokédexin tiedot. Voimakas Pokemon työntelee sarveaan paikkoihin. No palkintoi tuo sarveen, se on jotain Nobelin palkintoa, se on tota näin. Lifts Rostem Singlehorn Pokemon. Okei. Okay. Onpas sieltä nyt kyllä yksi sarvi vain. Yksisarvinen. Sit pitää keksiä joku ihan supersisti nimi. No niin, laitetaan sitä noin. Laitetaan valitettavasti sama nimi kuin sille hiton Tsubatille. Mä toivon, että sillä oli tämä nimi. Niin, koska tätä mä todennäköisesti tuun käyttämään ja sitä Tsubattia en. Niin se ei käy näppärästi noin päin. Ja onko mulla nyt mitään, mitä mä haluan periaatteessa jättää pois tästä tiimistä? Koska kukaan ei oo kuollu. Mulla on kyllä nää tyypitykset kusee kyllä ihan älyttömästi. Mutta tota pitäskö Pitäskö mä heittää joku noista menee vai ottaa vasta itse sieltä kun joku kuolee? No mä tiedän, siinä on kyllä hirveä grindaus kuitenkin siinä 4-levelisesti johonkin tonne asti. Vois kyllä ottaa sen siinä kohtaa levelaukseen slash tiimiin kun on tota niin toi EXP-sarja saatu, elikkä joskus vähän myöhemmin. Näin. Silloin sitä ei tarvitse grindaa niin super paljon. Ja nyt mennään takaisin sinne Sudowoodomestaan, tota nää Danian Kotebol. Daddy, nyt, no niin, nyt päästiin. Sit mennään tänne näin. Ja täällä käsitykseni mukaan on uusi route, joten en halua. Ei vittu! Rauhassa. Mitä vittu? Ei siinä ollutkaan itemiä. Muistin, että ois ollut. Hyperpotioni. Että tässä on ihan kohta uusi route, kun mennään tähän näin. Vai onko sittenkään? On! Jes! Se raja menee tässä. Jes. Ja tää oli ton Pokegearin mukaan tosi suosittu trainerien niinku keskuudessa tämä route. Ymmärrän täysin. Täällä on 4 traineria. Viisi traineria, joista saa 4 matsia yhteensä. Onks toi yksi traineri tuo? On se vissiin. Täytyy käydä läimimmässä turpaa. Joskus siellä ainakin on se Jantteri, joka vain antaa jotain paskaa aina tietänä viikonpäivänä. Joo niin on. Nehän oli, että jokaiselle viikonpäivälle on yksi semmonen dude, joka antaa jotain shittia, mutta mä en muista yhtään, että
missä kukakin niistä on. No yksi niistä oli ainakin tuolla jossa. Oho, päästiin Quicklavilla ampumaan ekana. Ei oo huonoa. Siinä meni. Ja sitten otan taas Residentti heti helvettiin. Vammautu. Residentti. Ja otan taas toi. Tässä toi. Onko vaikka tuo kello on tossa ihan fine. Tuleeko tästä tuplamatsi? Joo. Okei. Okay. Meillä oli jotain ihan bullshit Pokemon edessä. Ah, joo, niillä on vissiin noin molemmat silleen, että molemmilla on noin molemmat. Noin. Tosi fiksusti. Nyt kun sieltä tulee joku metronomella eksplosion. Sit on kaikilla kivaa. Mä rupeen saman tien huijaamaan. Eikö se vaan alkaa poundimaan? No, että vetää ihan saatana mun tykitys tohon Wigglytuffiin. Oh, sinne meni. Vittu. Varmaan sattui ihan vitusti. Oh, nyt on kyllä härskin näköistä. Laitan taas mieluummin bullet CD sinne. Ja noin, todella vaan. Lisää tykitystä. Tuo toinen nukkuu sillä aikaa, kun ihan vitu mun konekiväri tuli tuossa vieressä. Encore. No se onkin. Itse asiassa ei haittaa. Niin. Saman tien sinne meni. Varmaan vituttaa toista, kun mä hakkasin sen molemmat sen Pokemonit ekaan. Jep. Ja ihan vitu mua tykitys tonnekin vielä. Ja lisää. Bullet siinä on kyllä ihan hirveä hyökkäys, mutta se kun voi ampua niin kun... Eikö se ampu vähintään kaksi kertaa? Kaikki tommoset mulle hit on vähintään kaksi kertaa. Joo. Niin se on niinku, nyt täältä tulee 4-10 kertaa se. Se on hitannut ihan helvetin monta kertaa tässä matsissa 4 tai 5. Niin on, ja sinne meni. Pelkällä bullet seedillä. Joku taas soittelee, ei kiitos. Nyt katsotaan mikä täältä tulee. Mä en muista yhtä mitä tuolla tulla, voi... Hirvi! Voi... Puttu! Stuntler on ihan hirveä Pokemoni. Niin on, se on voi helvetti. Liian helppo, mutta nauraan. Kyllä. Paska puhetta, mutta uskon. Mitä? Ai niin, siellä on hypnosis. Hienoa. Kaikki on vammaa tommosia. Niin, no voi helvetti. Mitä vittu? Se pelaa samalta kuin minä. Kaikki nukkuu. Nyt loppu. Ei. Me, katsot, ei kai se me. Niin poisoniin, mutta ei sen toki enää voi tässä tapauksessa. Se olisiko aika bullshit, jos pystyisi tulla monta tommoista tautia samaan aikaan. Niin pistää vittu jäihin ja burniin samaan aikaan ja joo, jaha. Nukkumaan jäihin, burniin ja paralyysiin vaan. Ja poisoniin tietenkin. Ja poisoniin. Ei tunnu missään. Okei, sinne jäi. Sinne määrin. Iso sarvi Pokemoni. Kurvet Adler Sublut Sarkeen. Flow of Air. Toreate. Starangespasee. Kuulostaa tämän Giratinaat. Jep. Mä en tehdä usko, että on niin siisti. No niin, mikä on hirvin nimi? Poista. Jaa, se kunnos. Poisti. Noin. Sinne meni. Näin paljon sitä tulee käytettyä. Jep. Sä tuota nousti. Ai niin, voi vittu, tää nukkuu. Käydään nopeasti hiilaamassa, mä käyn hakkaan sen yhden duuden vielä siitä. Kuunnellaan vähän pilliä. Aivan, aivan. Nyt me päästään hakemaan Eevee. Niin. Sekin on käyttää jotain Eevee muotoa. Mä en kyllä oo mikään hirveen fani niistä. En oo. Mun mielestä on jotkut ihan systeemi. Vähän riippuu, et kukaan ei sitä, että... Kun Flareon on ihan niinku siistin näköinen, mut se on avo vitun paska. Se ei niinku tee yhtään mitään. Joltain on ainakin ihan vitun hyvä. Ja Espeon. Ne on varmaan parhaat. Jep. Anna mulle Dancing Machine. Umbra on ehkä siistee, mutta sillä ei tee mitään. Niin se ottaa vaan lämää vastaan ja kattoo, kun muut tekee jotain siistiä. Missäs toi on toi? Tossa. Register. Et koko loppupelin tää on mulla päällä. Vaporonilla vois melkein tehdä jotain. Ai niin, tässä on tää saatana paska. Voisi tää ihan hauska systeemi. Verrattuu siihen, että se näyttää about vaan, että missä suunnassa se on, ja sitten jälkeen pitää rämpyttää hullusta. Mutta tää näyttää tosi tarkkaan, että missä se on se kama. Jos toi näyttäis koko ajan, että missä on se kama, eikä vaan sillä, että pitää... Niin se on, se on kyllä totta, että... Ai nyt tottulee toi... Hiton... On toi Trainerissa. Psaihikukko, joten pitää laittaa reiskaa. No niin. Reiskaa peliin. Plätti. Tää on silloinkin aika... Aika tiukka satsi Pokemonen, no niin. Se olikin sit siinä. Ja täältä tulee varmaan tää Stuntler ihan pitkä otto. No joo. Ehkä mä mieluummin otin sitten Stuntlerin kuitenkin tästä. No ehkä. Flail.
Se on vitun hyödyllinen. Ei kiitos, Nutslokessa varsinkin en oikein halua käyttää tommosia hyökkäyksiä. Joku Endure ja Flyle. Nyt joo, haluan käyttää molempia ehdottomasti. Sitten... käynyt ihan hätävarjelun vuoksi hilaamassa vielä uudestaan, koska lähti joku 5 HP. Kuitenkin. Se on kuitenkin sit 5 kiinni, et jääks tää henki jossain vaiheessa. Katotaan vaan, joo. Blää blää blää. Antakaa kukaan näistä mitään. Ei, mitään. Lake of Rake. Sinne itseasiassa pitäis päästä jossain vaiheessa. Raivonen järvi. Mikä se täällä tekee niin raivoisesta järvestä? Mä nyt tänne piti mennä. Tääkö on super nihkeä paikka. No. Mä nyt oon heitä. Äläpä tanssit tolleen. Näytäpä tätä hula-hulaa sit, että tuota. Että anna minä näytä miten tanssit. Vitun kova jätkä. Jep. Hei. Hei. Taas mallia pois on Pokemonia vitusti. Paitsi tällä kertaa täällä on vaan yksi, joka olikin ihan Hanurista. No joo. Toi on aika säälittävä tapaus. Näytän ihan pahikselta. Joo, niin on heittelet naisia pitkin seiniä, eikä sit tanssii hula-hulaa. Sit vähän surffailua. Saiks sen nyt jo? Mun mielestä saa ainakin. Ihan alkuperä... Alkuperäisessä niin sai. Siinä piti vaan pistää ne kaikki... Niin ne kaikki piti rapea siinä kohdassa. Niin. No niin. Kun niitä on siirretty tässä pelissä myöhemmäksi, niin ne on ihan saatanan vaikeita silloin. Mun mielestä on ihan siistiä, että ne on semmosia vaikeampia. Niin. Noni, surffi. Opetetaan saman tien kahdelle tiimiläiselle. Eikö joo, ne oppii Residentti. Mm. Sitä minäkin. Residentti lähtee nyt vähän surffailemaan. Jep, tosta noin. Ja vaikka periaatteessa Feraligatorille ei kannattaisi pistää edes semmoista hyökkäystä, tai tästä voisi Krokonaville, niin in-game, noin. In-gameissa on surffia, ei mitään muuta tarvi kuin surffia. Niin. No niin, tämmösen missing-session jälkeen päästään taas jatkamaan. Ja täällä oli mun mielestä useampikin tavara täällä kaupungissa. Hyper potea, siitä on vitusti työtä. No yllättävän paljon, kun ei niitä saa ostaa. Niin. Totta noin, tässä oli joku... Valta. Oliko se niinku suoraan tässä mun kohdalla? Sitä puolella. Jes. Oho! Jumalaista karkkia. Ei oo huono. Sitten täällä oli vielä yksi kama ainakin. Se oli jossain täällä päin. Nyt ollaan lähempään, se on näissä... tossa pöntössä. Oho, aika hyviä settejä. Ultrapallo ei joku heitellyt sinne pönttöön. Me voitais mennä nappaamaan tuolta jo joku Pokemoni, mutta kun mulla on tällä hetkellä tiimi on täynnä, niin mulla ei tällä hetkellä edes kiinnosta hirveesti nappaa uusia, paitsi sitä varten, että jos vanhat kuolee. Voihan tuokin tuoda tuon vitun balaneista paskasta. Niin voi, sieltä voi itseasiassa tulla aika siistiäkin. Jos sieltä tulee Magmar, niin itse ei kiinnosta enää yhtään nää vanhat tiimiläiset, sit mä otan vaan suoraan sen. Et herra, no et en muista ikinä käyttää, kun on silleen, että niitä on niin vähän, niin en oo yhtäkkiä Pokédex. Niitä on niin vähän, ei viitti käyttää. Sitten niitä käytä ei ikinä. Jep. Resident Evil on aika hyvä. Ajattelua sille, että mä säästän nää sinne liikaa. Niin mihin? Tota. No niin, Koffinkin siellä. Purkkii vähän. Kuikuilee vähän. No mitäs siellä? No niin, kukas hän oli? Eli tää on tää... Eusine, my name is Eusine. Suikunen fetissiukka. Joo. Jos katson tota suikuneita tuolla, niin... tuntuu niin hyvältä, että tekisi mieli mennä sinne alas temmeltämään niiden kanssa. Juu, elikkäs. Että hän on tämä... varmaan me naisten päätoimittaja. Ainakin vaatteista päätellen. No niin. Mitäs tullaan taas? No niin. Poliisi. Juu, elikkäs. Tulin tota... kattomaan tätä, mitä tällä kenttä pelattaa tätä. Joo, haluun ihan saatanasta noita legendaarisia. Mä en tykkää edes noista mistään. Jos pitäis valkata joku noista, mikä sun lemppari on? Ei vittu, kun on kaikki ihan paskoja. Mun lemppari on Suikuna, mitä mä tykkään kyllä mistään niistä. No, Suikuna on kyllä ehkä niistä paras. Rival Police on niinku... joo. Kilpaileva Virman pollari. Jep. Ei tuolla kyllä varmaan mitään Shadow Ballia vielä. Ei varmaan. Oho! Päästiin vielä oikein... noin! no niin, se meni ihan näppärästi sit siitä. Oli kyllä. Fiksuin tää. Oi saatana. Bayleafi. No tämä nyt vissiin blokkaa sen ihan näppärästi. Aitakaan Stunspore, joka menee ohi. Uusi yritys. Meni taas ohi. Uusi yritys.
No niin. Niin. Vaati 4 kertaa. Acid. Oi, hitto, se teki paljon. Happo. Blöts! No se meni sit siihen. Syövät itse. Oliks acid special attack? Oli muuten vissi. Sen heittää sen tolleen. Joo. Kun se käytti reflektiä, mutta ei se vaikuttanut mitenkään. No siis siellä syljät sen päälle jotain vitun happoa. Niin ei se... Joo. Ei ollu mitään sanomista. Confusion. Hämmentynyt subatuolen. Manganemaitti. Kunkutar. Joku löytyy tässä vaiheessa ihan hullut superit näihin kaikkiin. Jep. Noin, noin. Ei helvetti. Vittu. Pelin... Ei mitään! No. Nyt on kyllä ihan pakko vaihtaa. Niin mihin? Kaikki vaan kuolee. Ei tää kello vaan ihan kauheasti. Ui vittu. Noni, noin sinne meni. Tuossa oli buu. Sonic buu. Hump. Hump. En tappele enää tommosen nössöinkään. Vittu, voitin 6-0. No niin. Legendaarinen Pokemoni. Se vaan työnsi meidät tulee nätisti sivuun tällä kertaa. Ei, ei helvetti. Noni, tää on. Vittu. Jee, kaikki rahat meni taas, moi. Juu, elikäs. Mennään se. Ei, käydään ekaan hiilaamas ja katsotaan mitä kamaa se oli lähettänyt tonne. Sitten mennään kurkkaan mikä Pokemon sieltä tulee. Joo, ei mikään legendaarista Pokemonit ei kiinnosta, nyt mennään hiilaamaan. Niin just, että nyt tuolla on legendaarinen Pokemon aikanaan. Ei vittu, äiti soittaa. Pakko lähteä pois. Ei kuumottaa. Tän äiti lähetään tää vitu villasukkiin tänne taas. Joo. Katsotaan mitä tällä kertaa. Tässä on taas se Berry, niin... Oh, no, superpotioni, niin. Yes. Aha, no kiva juttu. Eiku, onko sanonut jotain hyviä palloja? Hyviä palloja. Internetpalloja. Otetaan niitä läpäällä pari, jos tarvii. Hillboardille ei tee mitään. Niistä on ne vaan paha mieli. Mm. No niin. Mennäänpä sitten käsin. Ja nyt katsotaan mikä Pokemoni täältä tulee. Olet saas. Todennäköisesti Koffing. Jep. No ei kun rattata. Jes, mulla on se jo, huh. Kävi oikeesti pelottamaan jo, et vittu mä joudun nappaamaan tuolla. Jep. Jännitys pitenee vielä. Mennäänkin hakkaamaan tää Hebo. Aika hyvät superit, kun koko tähän torniin tällä hetkellä Residentillä. Jep. Koffi! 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 Koffi on kyllä ihan vitun siisti Pokemoni. On. Mut Slowpoke on siistimpi. On kyllä... Ja sit tässä niinku Slowbro. On mun mielestä siistimpi kuin Slow King, niin mut mä oon käyttänyt aina Slow Bro, niin sen takia mä haluan ottaa nyt tässä Slow Kingin. Pitää vaan toivoa, että mä löydän sen Kingsrockin jossain vaiheessa. Se on vissiin siellä samas kaivos, mistä tääkin on napattu. Jossain siellä kai. Jee, yeah. Minä tota... Vitun oi. Hyvä idea. Toi on kyllä paras idea ikinä. Mitähän täällä olisi tapahtunut? Joku käynyt vissiin reenaamassa aikaisemminkin. Voi jumalauta. Tuon Dragon Raid, se on kyllä tosi kiva hyökkäys. No se oli yli 40 kertaa. Pistetään se vaikka toi Rittari täällä kärkeen, se kyllä tappaa ne kaikki, jos et tule poison Pokemoneja. Täältä ei tullut vielä käyttää villiä Pokemonia. On täällä pari rattaa tullut. Miten lasket? sitten tässä oli vissiin jotain. Että vittu meni sanoa, että ei varmaan ottais koko mestas yhtään mitään itselleen. No kun mä oon kättänyt ton Dancing Machine, niin oh, kofi! Niin, siellä tulee kofiiiing! Vetäs täs vaikka Sleep Powderi. Nuskumisi auheet. Sitten. No, pullet siitin, se ei varmaan kauheasti kuva. Katsotaan. No toi teki ihan sopivasti. Sit vaan räpätään pakettiin tää homma. No, käärittään pakettiin. Ai että smokescreen, nyt ei taida enää toi osuuttuis tuossa. Ei kauheesti. Nyt toivotaan vaan, että se jää palloon, niin kun se tappaa itse. No, no se jää saman tien. No, no niin. Myrkkykaasu Pokemon. Tämä tuli yllätyksenä. Joo. Tein filmi Body is Willer with Cases. Tät kause konstat sniffles. Mitä se meinaa? Kauks and terry eyes. Eyes. Tälle on pakko laittaa vaan 10 koffiina, se on vaan paras. Joo. No niin. Sit sillä voi opettaa eksplosioon ja se on vitun hyödyllinen tässä. Nutslockeen ehkä paras hyökkäys. Jep. Oliks Rock Smash HM tässä? Ei. On. Okei. Okay. Vittu.
Tästä ei saa mennä. Miksi? Ja nyt varmaan tulee ihan vittulakseen Magmar. No ei tullu. Ei tattu Magmar ei koskaan. Tämä mua häiritsee mikä itemi tuossa on pakko käydä. Oho, Psybeam. No niin. Confusion GTFO. Tämä on jännä miten... Toi tuon Butterfree oppii tämmösiä hyökkäyksiä. Sitten... Mitä Beedrill oppii saman levelin? Varmaan tuon Poison Stingin. Niin. Pinnissilee Mene nyt sinne. No niin. Pakko käydä hakemassa vielä joku Rocksmasherin, mä haluan tuon itemin. Tuolla kerrassakin nimittäin on joku itemi, mikä on Rocksmashilla. Just. En mä halua opettaa kellekään tiimillä sen Rocksmashin, se vaan tuntuu pahalta. Jep. Mutta se on kuitenkin... Move Deleter on Kasisalin kaupungissa. Niin. Kellekään laitetta ei varmaan mitään merkitystä. Muistaakseni siinä rattatalle ehkä jopa oli Rocksmashi. Tai sitten ei. En miten oppiiks rattata. Se on vähän kummallista. Mitäs kaikkea hirveetä? Tää on joku parasta modest bitchi oli heti kärkeä. Joo. Gentle Mailari. Vittu hella Mailari. Onko? Joo, tää on, joo, tää on impostor. Tää on väärä nimi. Tää on impis koffiina ja... Tuo modest paisti. Juu. Kyllä. Hella Mailari. Ei pärjää. Ei voi kukaan maahan mitään. Saiskohan tyyli tälle opetettua? En mä tiedä ehkä. Tää kokotaan, se on residentti, saa mennä hetkiksi huilimaan. Katsotaan saaks tolle. Jos ei, niin sit mä veikkaan, että sille paistille saa. Joo, tälle saa. Kuningas. Pääsee nyt hommiin. No, ihan residentin sama. Residentin tilalle kuningas. Aivan, se on vallan kaappaus. Joo. Ja sit lähdet tänne hakemaan. Oli katel niinku ollu residentti ollu kunkuttarin kanssa samassa tiimissä koko ajan. Näin. Lähti hakemaan vaimon takaisin, mut ei taida enää olla pallolla tässä tapauksessa. Että residentti on kyllä sellainen poika, että tota... Ja nyt tota päästään tänne näin. Nyt se on varmaan kuin ihan käsittämättömän huono itemi. Todennäköisesti. Mut on niistä se on kaksi itemiä, mitkä saa otettua. Tässä on se toinen. Vissiin. Ei ole. Tuhataan nää silti, näistä saattaa saada itemeen. Niin kokemaan. Jes. Tulee joku vitu Geodude. Nyt on ollut tyhmä, kun olisin Rocksmashissa nyt tänne ekaan, niin tänne paikaan Pokemon on ollut Geodude. Mä oon, OP up, okei. Se vois käyttää melkein saman tien. Nyt on ihan turhaa lähteä säästämään. Kukas tarvii HP:tä? No vaikka sinä. Silloin varmaan muutenkin tyyliin meidän tiimi iso HP tulee olemaan sit vikan leveli, tai vikalla kehitysmodolla. Jos slow brown ottaa, niin silloin ihan vitosti HP tähän. Niin silloin kyllä, mut mä yritän hommaa sen Kingsrockin. No. Wiii. Ja täällä. Tää oli siis renktiä. Ja en muista, että tarvii molempia. Ja nyt tulee taas koffinkin. Ei tää edes näy magmareet. Ihan hyvä vaan, se tullu vaan pahaa mieli, kun se on ilmestynyt. Piu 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 piu. Tuo suiko ne vetää paskarinkiin tosiaan. On lue swackkel. Kaikki vaan hyppäs onkin seinän läpi. Jep. Näitkö? No itseasiassa en kyllä itseasiassa nähnyt. Okei. Okay. No miksei se tullu ite tänne alas? Niin joo, sillä on aika hyvä, että mahiks heittää jotain masterpalloa tuolta. Niinku yläkerrasten niskaa tai jotain. Nyt, ei se vaan niinku varmaan ihan jäätävä stondi siellä katto vaan tonne alas ja ihmetteli sit. Siellä se on. Antidot-tehtävä on hyödyllinen. Joo kyllä rattat tulee aika hyvin täältä. Vittu, tonne ei pääse. Kiinteistö on huoletta huonosti. Rotteja joka paikassa. Joo no tää on muutenkin vähän heikos hapes tää no, paikka. No joo vähän se. Joo, tää näkyy tällä alakerrassa ollutkaan yhtään mitään. Tarvis ton strengthin, että pääsee eteenpäin. Pitää käyttää voimaa. Voimakeinoja. Ois pitänyt pyytää poliisia apua. Jep. Kyllä tekee boost mitään. No sekin tappaa ton yhdestä. Koska rattata. Joo, no niin. Nyt totta ollaan saatu nämä setit hoidettua. Ja sit itseasiassa ensi kerralla voidaan mennä joko tuolle seuraavalle routeille hakkaamaan tyyppejä. Tai sitten ihmettä, että minkä levelle tyypit se on salilla. Mutta se selvisi ensi kerralla.
ei muuta kuin Zamborges. Moi.